Taas ollaan menossa Nupan väelle. Käydään nyt kerran tänäkin keväänä katsomassa, mikä tilanne siellä on. Onko siellä kuolleita kaloja, kuin paljon. Kuulemma on kalaa ollut kuolleena ja haukia näin, mutta minä tiedän, kun mä en ole itse tälle kevättä käynyt sinne vielä, niin käydään katsomassa. Lokkia on taas jonkun verran ja jo, siellä on joku kalastamassa. Ei se on niin paljon, no se teki häirinyt ne lokit pois. Saadaan me kiinni tuolta. Mä voin jättää tää äänityksen päälle. Katsotaan. Voi tulla enemmänkin porukkaa. Katsotaan vähän aikaa ennen kuin mennään tuolla. Misä? Eikö se menee tuolla? Kyllä se ei kyllä Pavan kanssa heitä. Eihän tällä saa kalaa. Se oli... Tää tuli se kyltti. Tuossa oli, minä näytän kohta, mutta tuossa oli kyltti taas, että ei saa kalastaa. Mä ymmärrät, miksi pitää tulla tänne silti. Ei niitä nyt ihan metrin välein ole kylttejä, mutta... Kyllähän nyt silti pitäisi näkyä nuo. Heitän tämä videon päälle, katsotaan. Kokeilla sillä, että ei jonka kuvaile jotain. Katsotaan. No tuleeko kaloja? Ei kuule. Onko se syönnillä? Syökö? Miksi sulla on uististi sinä kalassa? Se oli tuossa maassa tai puussa. Oliko tuo vapaakin maassa? Aika vaikka hyvä. Mä uintia tulin testaamassa. Niin, niin. Tää onkin ainut tuossa. Paikka. Ainut paikka, missä voi kokea. Mä oon vaan ollut ja uittanut tätä. Niin joo. Eihän muuallahan ei oo aloitta vielä. No. Tää on ainut paikka, missä voi uittaa. Eikö sä huomannut kylttejä? Mitä kylttejä? Mulle, tiedätkö mitä? Mulle mitä kylttejä? Ei tulla mitään ollut. Mulle aivan sama, että kalastaako tässä. Tuo pohjapato tappaa kuitenkin. Tää on se vähän hassua. Niin, se just tappaa, niin ei se silloin varmaan... Tää on se vähän hassua, että silti... Joo, se on just tosi paljon tappanut kaloja. Niin. Tää on se vähän hassua, että tullaan silti kalastamassa kylttejä tuolla. Ei oo mitään. Tää, ei. Näetkö sä jossakin kylttejä? No ei, tässä kyllä näy missään. Niin. Mutta jos sä tuut sitä kyltin ohi, niin kyllä sä huomaat sen. Mä tulin tuolta. Aha. Ne kyltit on tuolla. Tuliks sä pyörällä tuolta? Mistä sä tiedät, että tuolla on kyltit, jos et sä oot tullut, jos sä tiedät, että siellä on niitä? Mistä sä oikeesti, kuka sä, mitä nää niinku... Mä tulin kattoo vaan tänne, että onko täällä kaloja. Joo. Saahan täällä käydä kahtoo, mutta ei täällä saisi kalastaa ollenkaan. No, onko sulla itsellikin kalavarmeet tässäkin tuolla? No eihän mulla oo. Auto on jätin. Joo. No entäs mä nyt heitän? Entäs mä sitä kalastan? Tiedätkö mulle ihan sama jos heitän? Heitän menemään vaikka heitän tonne vaikka joen yli. No ethän se nyt oikeesti voi heittää. No nythän se. Se ei tuu mitään tuosta hommasta. Onko sinä, onko ne käynyt kiinni? Ei tällä oo kaloja, siksi vaan nyt tuli. No eihän niitä, kun ne on kaikki tapettu. Niin kato just tappa niin paljon mä ajattelin. Katoppa tässäkin on. Ei kyllä näy yhtään, mutta... No tuolla näkyy, tuolla on hauempa. Onko sä tappanut mun. Tuo? Ei ne on mun. Tuo on ihan kuollut tuo kala. Se on jonkun toisen varmaan. Onko sä tänään tappanut tämä? Tää on jo, kato ihan mätä. Se on kato... Joo mitä? Ei. Mihin tuo video tulee oikein? En mä mitään videota ota. Mikä tuo on? No siis, saa mulla olla puhelimenkin käessä, ei tarkoita, että mä heti soittaisin jollekin. No en laita. No niin, hyvä. Onks sä kattonut mun videoita? Videoita? Mitä videoita?
Just tommonen jonne. Haistahan sinä ukko. Tänne tuut muitten maille. Ei oo omia maita, onko sulla mitään luppais olla täällä? No ei, mutta eikö mulla niin, kyllä muitten maille tuut tänne näin. Tää on mun sedän maat. Se on sanonut, täällä voi kalastaa. Onko se sitä porukkaa, joka verkottaa tuossa väylää suulla? Sinä siellä oot varmaan verkottamassa. Ja... No kenen verkot sinä aina on? No, varmaan ne on sun verkkoja sitten. Onko ne noita, mitä tuolla on kyläukkoja? No verkot laitettu tuonne ja kielletään kalastaa. Onko kyllä meidät vaan tuijottaa, ne ei kalasta. Ne on sun verkkoja. Eihän mulla oikeesti ole mitään lupia kysellä. No jos maksat 5 euroa, niin mä... No nyt se lähtee kaan. No minä otan kiinni tuo... Nyt, nyt se kaato tuonne mehtään. Mennään... Hakataan salakalastia. Jos maksat 5 euroa, niin tää ei video ei tuu nettiin. Eikö 10? Kato, näin helposti. Se oli 10. No niin, ja nyt painat johonkin kuuseen. Eikö se oli 10? Mä sanoin, että jos 10 maksat, niin mä en laita. Ei noin kukkaan ota tosissaan enää. Okei, okay. Tää ei ollut aito. Jos et sä hoksannut vielä, niin tää ei oo aito. Tää vitonen on aito. No vitonen. En tiedä siitäkään, oliko aito. Eikö tota... Tultiin vaan kattoo tänne. Ihan muuten vaan. Muutama kuollut kalaa sinä on ja sitten tommonen katkaistu koivu. Fiksua toimintaa. Näytetään vielä tämä. Niin ja kato, ei edes ollut koukku paikallaan. Tää on ihan nimetä ja merkitön uistin. Kaveri löysi. Missä tikussa se oli? Tässä, eikä siinä. Tuossa oli. Se oli varmaan jollakin jäänyt siihen. Mutta eikä meillä muuta. Kiitoksia videon katsomisesta. Palataan asiaan ensi kerralla ja otetaan ensi kerralla kiinni kuule semmosia rosvoja taas. Moi!